Matka Seinäjoen tekijäihmisten sielumaisemaan jatkuu. Olen menossa tapaamaan Joni Nelimarkkaa, mieheen, joka toteuttaa muiden unelmia. Hänen yrityksensä on Bayer Car. Täällä on aika upeita autoja tarjolla. Mennään katsomaan, mistä Jonin bisneksessä on kyse. Autot herättää tunteita, joten voisikin sanoa, että sinä toteutat ihmisten unelmia. Mutta se, mitä haluaisin saada tietää, on se, että milloin sinun unelmat alkoi? Autokauppiaana unelmat alkoi siinä 2000-luvun taitteessa. Bayer on silloin saanut tarinan alun ja 2000 lähdettiin hakemaan ensimmäisiä autoja. Toki omaan käyttöön, ettei näin kaupallisessa mielessä. Ensimmäisellä reissulla ei ollut tarkoituksena tosiaan, tai ajatuksena niinkään, että siitä tulisi elämä tai elanto tai mitään muuta, vaan ihan omaan käyttöön. Mutta se oli jännä homma. Ennen kuin saavuttiin satamaan, niin ensimmäinen auto oli jo myyty ja sana oli kiirinyt, että Joni on lähtenyt Saksaan ostoksille. Siellä oli ensimmäinen tarve autolle asiakkaalla. Mutta se oli jännä juttu. Siitä se tarina oikeastaan lähti ja tuli väläys, että mitä jos tätä tekisi oikein työkseen. Auto kerrallaan? Auto kerrallaan, joo. Silloin aloitettiin, yhtä autoa kerrallaan lähdettiin hakemaan. Mä olin samaan aikaan koulussa Vaasan yliopistossa ja tietenkin se alkoi tämmöistä kauppamiestä sitten veri vetämään tuonne kaupan suuntaan ja tutkinto jäi sitten vähän taka-alalle. Minkälaista on ollut kasvaa yrittäjäksi? Mun tarina ja yrittäjätarina oikeastaan alkaa sieltä 6-7-luokalta. Silloin 90-luvun alussa on eletty aikaa, jolloin ei ollut vielä kännyköitä ja muita kommunikaatiovälineitä. Elettiin aikaa, jolloin yhteyksiä otettiin radiopuhelimilla, LA-puhelimilla ja kaveripiirissä meillä oli toimintaa niiden parissa. Mä tein kauppaa puhelimilla, antenneilla. Veljekset Keskiseltä haettiin kalustoa ja sitten vasemmalla kädellä hienosti kirjoitettiin keltaiseen pörssiin ilmoitukset. Siitä se oikeastaan lähti. Se oli jännä homma. Kauppa kävi mukavasti ja siitä sain vähän taskurahaa. Sitten siirryttiin isompiin tuotteisiin siinä mopojessa ja moottorikelkat ja mopot ja kaikki pärisevät laitteet sitten sai kyytiä ja niitä ostettiin ja vaihdeltiin. Se oli jännä aikaa. Kyllä siinä huomasi sitten, että ehkä tämä on se, minkä itse osaa ja tästä nauttii. Ja se ei ole tuntunut työnteolta, vaan se on enemmänkin ollut sitten harrastus ja elämäntapa. Ja sitä kautta sitten 2000-luvun alussa tosiaan siirryttiin näihin autoihin. Samaa tuosta, että ei koe työnteoksi sitä, mitä tekee, niin urheilijana pystyy allekirjoittamaan sen. Ja sama, mitä on monen muun yrittäjän kanssa jutellut, niin se sama ilmenee, että niitä työtunteja ei tule laskettua. Ei oikeastaan. Ja monet sitä sanookin, että eikö sä väsy ollenkaan tai eikö toi nyt ole vähän liikaa tehty töitä. Mutta niin kuin sanoit, niin se on elämäntapa. Totta kai lomaa pitää olla ja perheestäkin pitää hyvää huolta, mutta se on jotenkin niin verissä, että sitä ei edes laske sitä tuntimäärää. Että se on vaan tehdään se, mitä päivän aikana ehditään ja sitten jatketaan seuraavana päivänä. Töitä olet varmasti tehnyt paljon ja jos ajattelee, että autoalalla kilpailu on kovaa, niin kuinka on mahdollista, että olet kasvanut näin tunnetuksi valtakunnallisella tasolla? Hyvä kysymys, mutta kyllä mä sanon ja nostasin sen ensiksi meidän henkilökunta. Meillä on todella hyvä henkilökunta, palveleva henkilökunta ja tehdään sydämellä asiat. Ja myös sitten se, että nyt sosiaalisen median kautta me ollaan aktiivisesti oltu 10 vuotta esillä siellä, niin me ollaan saatu hyvin kattava asiakaskunta ja semmoinen niin sanottu imu päälle niin, että meistä ollaan kiinnostuneita ja asiakkaat haluaa meiltä ostaa autoja ja kiinnostuneita meidän tarinasta. Sitä minäkin, kun vierestä olen seurannut sinun kasvua, niin just esimerkiksi tämä sosiaalinen media, niin monihan niitä asioita on lukenut jo ja kuullut koulutuksissa, mutta sinä olet tehnyt ne käytännössä.
moni ei niitä tee niin aktiivisesti ja niin hyvin kuin sinä, että se on varmasti ollut apuna siinä. Joo, ei meilläkään siihen oikeastaan ole sillä lailla koulutusta saatu, että sitä vaan lähdettiin tekemään. Että se on moni asia on semmoinen, että tietenkin onnistumisen ja erehtymisen kautta niitä monesti tulee. Ja ei nyt kaikki ole aina tietenkään mennyt putkeen, mutta on kuitenkin ollut tarina nousujohteinen ja ollaan saatu tarinaa eteenpäin. Että se nykyajan markkinointi on muuttunut jopa meidän aikana. Meillä on nyt 15 vuotta takana. Niin tarina on muuttunut aika lailla ja alun perin mietittiin siinä, että no tietenkin nettisivut pitää olla. Mm-hmm. Mutta että autokaupassa 2000-luvun alussa ei vielä ollut läheskään kaikki liikkeet netissä. Nyt jo mennään seuraavaan vaihetta sitten, että pitää sosiaalisessa mediassa olla ja onko kaikki ja mitenkä ja kuinka, niin ala muuttuu aika lailla. Mutta joka päivä on muistettava se, että koko ajan pitää mennä eteenpäin, että ei saa jäädä tuleen makaamaan eikä tyytyä siihen vanhaan, vaan se on pientä opiskelua joka päivä. Mikä tekee Seinäjoesta parhaan paikan yritykselle? Nyt tässä viime vuosina on ollut kyllä ilo huomata sitä, että Seinäjoki on tosi hyvä paikka yrittäjälle ja täällä otetaan yrittäjät tosissaan ja arvostetaan yrittäjyyttä. Seinällä on paljon pienyrittäjyyttä ja keskisuurta ja nyt huomaa, että koko ajan mennään eteenpäin monella eri sektorilla. Ja se, että on kaupunki ja eri yhteistyökumppanit mukana vahvasti ja tukemassa ja annetaan vinkkejä ja koulutusta yrittäjille, niin tämä on ollut tosi kyllä mielenkiintoinen matka. Ja saanut olla läheltä seurata ja olla mukana erilaisissa tapahtumissa. Se on hienoa. Silloin kun mennään portaita eteenpäin ja kun kaikki pärjää, niin se on mahtava osoitus myös sitten ympäri Suomeen, että Pohjanmaalla osataan. Ja kyllähän mittarit näyttää aika hyvin tätä Seinäjoen tilannetta, että täällä on hyvä pöhinä päällä ja se tuo vaurautta ja se tuo kaikkea hyvinvointia, työpaikkoja ja yhdessä mennään eteenpäin, niin mikä se mahtavinta? Kyllä. Olisi mukava saada tietää, mä oon kysynyt kaikilta yrittäjiltä ja oikeastaan mä kysyn melkein kaikilta ihmisiltä aina, kun on kova halu itsellä oppia. Ja olisi mukava saada tietää kaksi ohjenuoraa, mitä sinä voisit toteuttaa tai jakaa muille, mikä on auttanut sinua onnistumisessa. Ja vain kaksi. Vain kaksi. Nyt on paha. Mä en kolmea muista. Sä et kolmea, joo. Mutta kyllä mä sanon sen niin, että bisneksessä se rehellisyys ja se, että toimitaan niin kuin sanotaan, niin sillä pääsee tosi pitkälle. Ja toisaalta sitten taas kohdellaan toisia niin kuin haluaisi itseään kohdeltavan. Eli sitä kautta, jos lähdetään tekemään asioita, niin mä uskon, että aika pitkälle päästään. Ja siihen kiteytettynä asiakaspalvelu, niin mä uskon, että siinä on aika hyvät menestymisen tarvittavat reseptit. Unelmien eteen, kun tekee töitä, niin kasvu on väistämätöntä. Nyt ollaan täällä Pajerkaari uusissa tiloissa. Kerro vähän, mitä kaikkea täällä on. Joo, viime huhtikuussa avattiin uudet tilat tänne Akkutielle. Se oli aika tunteellinen hetki, että Päivälän kadulla oltiin noin 15 vuotta pikkasen vajaa ja nyt sitten 15-vuotisjuhlan kunniaksi niin saatiin upeat tilat tänne. Ja se oli kyllä erittäin tunteellinen hetki. Nyt meillä on täällä löytyy huolto ja sitten vielä 247 auki oleva pesukatu, että nyt oikeastaan löytyy kaikki ostosta ja myynnistä ja huollosta ja pesusta huolehtiva talo. Ja on ollut kyllä tosi hyvä vastaanotto, asiakkaat on tykännyt tosi lujaa ja myyntikin on kasvanut mukavasti. Ja totta kai se jännittää, kun tulee isommat tilat ja muuta, että mitenkä käy. Ja kuitenkin meidät on totuttu Päivälän kadulla näkemään ja nyt siirryttiin tänne, mutta vaihto sujuu erittäin hyvin ja ollaan erittäin kiitollisia siitä. Tarina jatkuu. Mielenkiinnolla odotetaan tätä vuotta. Tilat näyttää upealta, että uskon, että asiakkaat tykkää. Mä oon erittäin kilpailuhenkinen
Ja sen takia mä haluankin haastaa sut autonopeuskilpailuun. Niinkö, kappas. Otatko haasteen vastaan? Käsi on tuossa. Yes. Jotta tasoitetaan peliä hieman, kun tiedän, että sä oot ajanut itse kilpaa autoilla, niin en välttämättä pärjäisi. Siksi tasoitetaan peliä, että me kilpaillaan tällaisilla. No niin, nyt. Sullahan on siellä hyvä valikoima. Minkälaisen auton siitä valitset itsellesi? Eli kysymyksessä on Super Mega Pajergar Neppis Sprint. Katoppas. Katsotaan kuinka käy. Lähetään. Noniin. Haastoin Jonin neppiautokilpailuun. Ja täytyy sanoa, että minulle tuli yllätyksenä, eli minulle, vanhalle neppisautomestarille, että kyllä automiehet on vaan automiehiä. Ja Joni vei kyllä minua kuin litran mittaa.